Tehdään tulet tämmöisellä muinaisella tekniikalla, tuliporalla. Siihen tarvitaan jousi. Tämmönen se ei tarvitse olla mikään hirveän jäykkä. Sitten tarvitaan tää porakeppi, aluspuu ja kädensija. Tässä on kädensija tehty hirveän sääri- ja reisiluun välistä löytyvällä tämmöisellä nikama-luulla, josta löytyy toiselta puolelta tommonen kolo, joka sopii sitten tähän porapuuhun hienosti. Ja sitten tää itse asiassa sopii käteen vielä tosi hyvin. Tässä on kaiken idea se, että löytää nämä oikeanlaiset puut, eli tämän porakepin ja aluspuun. Mä käytän haapaa, tämmöstä, joka on vähän niin kuin pystyy lahonnutta, mutta se ei silti saa olla ihan kuollutta. Eli semmonen, jos näette jossain kallioilla haapoja, mitkä on vähän mutkaisia vänkyröitä, kitukasvuisia, ja niihin on tullut joku vaurio, että ne on mennyt halki, ja siitä on se pinta lähtenyt kelottuun, niin siitä saa hyvää tavaraa. Ja sitä voi koittaa myös kynnellä, että siihen täytyy jäädä tommonen jälki, mutta sitten se ei saa kumminkaan olla liian pehmosta, ettei saa semmoista hötöä eikä lahoa saa olla yhtään. Ja samasta puusta on tehty nämä molemmat. Ja näitäkin sitten voi esikäsitellä, näitä voi paahtaa ja sitten voi lipeöidä, jolloin sen saa hiukan herkemmin sitten syttyväksi. Hätätilanteessa siihen käsittelyyn käy ihan vaikka virtsa, että nämä palikat antaa liota virtsassa 2-3 päivää, jonka jälkeen sitten kuivaa ne jossain kalliolla tai muussa vastaavassa. Ja täytyy olla ihan kuivia. Hätätilanteessa ei välttämättä tarvitse tehdä yhtään mitään muuta kuin veistää puusta pois ne ja veistellä muotoonsa, mutta silloin se poraaminen on huomattavasti työläämpää, että siinä menee paljon enemmän aikaa. Ja sitten me tarvitaan sytykettä, eli tässä on nämä valmistelut aika tärkeät, että saadaan tuli syttymään. Sytykkeenä mä käytän tämmöistä katajan niinestä muokattua sytykettä. Eli tää on siitä ihan katajan pinnasta otetaan, se lähtee tämmöisenä suikaleina pois siitä. Ja täytyy katsoa, ettei siihen tuosta puuaineesta mukaan. Eli jotain sen verran pinnasta, ettei se kataja viotu siinä. Ja sitten se puuaine itse asiassa on tosi huonoa täällä sytykkeen joukosta, koska se on kumminkin hiukan kosteeta. Ja homma menee sillä lailla, että tuohon. Ensin tehdään tähän, täällä on muutamia tommosia palikoita, mihin mä oon koittanut sitä tehnyt tullaknoilla, mutta tehdään se nyt ihan uuteen paikkaan. Eli ensin tehdään tuohon pieni sellainen aloituskolo, että saadaan tuo porakeppi pysyy paikallaan. Sen voi tehdä jollain kivellä tai jollain, jos ei satu olemaan puukkoa mukana. Idea on vaan se, että se porakeppi pysyy tuossa nyt alkuunsa paikallaan, ettei se lähde lipsahtelemaan mihinkään. Tämä porakeppi täytyy valmistella myös. Tietysti täytyy olla suora. Ja toinen pää, eli se pää, mikä tulee tänne aluspuuhun, se veistellään tommoseksi, ei teräväksi, mutta jyrkästi niin kuin kapenee tuonne kärkeen päin. Ja se olisi parempi, jos se ei ole pyöreästi veistetty, vaan siinä on tämmöisiä pieniä kulmia. Se auttaa tässä aloituksessa. Ja toinen pää täytyy olla sitten ihan pyöreä ja sileä. Sen takia, koska se tulee tänne kädensijan tähän koloon, jos se on kauhean mutkainen tai semmonen klohmonen, niin se rupeaa siellä junnaamaan sitten paikallaan, että ei pyöri kunnolla. Nyt se pyörii siellä hyvin, kun tää luuaines on kovaa ja toi on pyöreä toi pää. Ja ensin tehdään tähän, porataan semmonen aloituskolo. Eli tätä syvennetään hiukan, eli se porataan ihan normaalisti ja siitä jo voi katsoa, että onko ne puut sitten sopivia, materiaalit oikeita, että sieltä täytyy
nousta savua aika nopeastikin. Ihan muutamassa sekunnissa. Jos se ei nouse, niin sitten se melkein kannattaa hylätä tai sitten kuivata lisää sitä tai jatkaa sitä käsittelyä, lipeytiä tai vastaavaa. Porakeppi pistetään tähän jousen jänteelle tällä kiertää. Hätätilanteessa kaikista vaikein homma tässä koko systeemissä on se, että mistä löytää tämän narun tähän. Ja sen takia kannattaa, jos tämmöisiä juttuja haluaa varautua, niin käyttää aina kenkiä, missä on nauhat. Eli se pistetään nyt tuohon puukolla koverettuun koloon. Sitten jalka tuohon aluspuun päälle, että toi pysyy tukevasti tuo puu tuolla. Kädensiä pistetään tuohon paikalleen ja tuotaan tuohon jalkaan sitten. Jalkaan tätä kättä, niin se pysyy paikallaan. Ja ensin lähdetään ihan rauhallisesti veteleen edestakas ja tehdään se aloituskolo. Kevyesti painetaan tällä kädellä, missä on tää kädensija. Sieltä tulee ihan hyvin tätä savua, että nää ihan ok puut. Eli tommonen on se aloituskolo. Ja sitten tehdään tähän tämmönen V-ura, joka tehdään sen takia, että saadaan koottua se puutuhka tuohon yhteen samaan paikkaan, että saa olla semmonen keko siinä oikein, niin se alkaa kyteen siinä sitten hyvin. Ja se kuumuus nousee riittäväksi. Se tehdään tonne melkein puoliväliin aloituskoloa. Noin. Tommoinen. Eli tästä kun porataan, niin se tuhka valuu tänne alas. Eli porakeppi tuohon jänteelle ja kädensiä paikalleen ja tukeva asento. Ja pikkuhiljaa aletaan rauhallisesti ensin hitaasti pyörittää ja sitten tihennetään tahtia ja painetaan hiukan lisää koko ajan. Ensimmäistä savukiehkureista ei kannata vielä innostua, että jatkaa poraamista sillä, että siellä kunnolla tulee sitä sankkaa. Noniin. Varovasti puhallellaan se kytemään. Näin. Sitten tää katajan niin. Tätä saisi olla vähän enemmänkin, että se varmasti sit saadaan liekkiä. Rauhallisesti aletaan puhaltelemaan. Sinun saat sitä kyty tonne niinipallon sisään ja koko ajan täytyy puhallella, ettei se sammu.
sitten voidaan sytytellä näitä tuohenpalasia. Ja sitten vaan lisätään polttoainetta, eli puita pieniä risuja ensin ja isonnetaan niitä ja sitten saadaan kunnon valkea aikaiseksi. Eli tällä oikeastaan tulet tuliporalla. Tulipora on semmonen, kuuluu tämmösiin tulentekomenetelmiin, eli niitä on auraus ja sahaus ja hankaus sekä sitten porausmenetelmät. Ja etenkin nämä auraus ja sahaus on ollut semmosia, mitä Suomessa on ihan tiedettävästi käytetty, mutta en näe mitään syytä miksei tämmöistä tuliporaa olisi käytetty. Ja siitä asti kun on osattu tehdä jotain tämmösiä tai käyttää tämmöisiä luonnonkuituja, joista saadaan tehtyä narua, että saadaan tää jousi, koska tää on kuitenkin huomattavasti helpompi kuin auraus tai sahaus. Eli auraus on semmoinen menetelmä, että siinä samanlaisia puita voi käyttää siinä. Eli veistetään tästä semmonen veemäinen kappale ja sitä vedetään edes takas. Ja tänne on tehty viistoon ura tuohon puuhun ja sinne on laitettu sitten taulaa, semmoista mihin saadaan sitten se kipinä tarttumaan. Ja sama meininki siinä, että puutuhka siinä alkaa kyteä. Ja sahaus on luonnollisesti sitten vaan näin päin tehtävä. Et siinä mielessä tämä sahaus on ihan hyvä, kun siinä voi käyttää hyvin pitkää tämmöistä keppiä. Ja siihen saadaan painettua aika kovaakin, niin silloin siinä tulee sitä kitkaa vähän enemmän. Ja tää käsin poraus sitten, jota näkee usein kaikissa opuksissa ja oppaissa, niin se on täällä Suomessa vähän sellainen hankala homma, koska siihen ei saa painettua kauhean kovaa, kun se on tuossa käsien välissä. Hierotaan sitä. Ja Suomessa on aina oikeastaan niin kosteita, että täältä tosi hankalasti löytyy semmoiset puut, että ne täytyy olla todella hyvin käsitelty. Eli esikäsitelty, niin kuin tuossa alussa sanoinkin. Niin täytyy olla tosi hyvin tehty se homma. Sitten sekin onnistuu kyllä. Sitten voidaan käyttää sitten semmoisia muitakin kasveja kuin ihan semmoisia puita. Mutta se on semmoinen tosi hankala Suomen aloissa oikeasti hätätilanteessa tehdä tulia semmosilla. Mutta tämmönen oli tulipora.